Olipa kerran pieni tyttö nimeltä Emma. Emma rakasti talvea ja erityisesti hän rakasti lumiukkojen tekemistä. Eräänä kylmänä aamuna Emma heräsi ja huomasi paksun lumikerroksen peittävän pihan. Kuka tekee kanssani lumiukon? Emma kysyi innoissaan. Hänen paras ystävänsä Otto vastasi innokkaasti. Minä rakennan kanssasi. Pukeutuneet lämpimiin talvivaatteisiin Emma ja Otto tekivät yhdessä suuren, hauskan lumiukon. Miksi laitat kypärän päähän, Otto? Emma uteli nauraen, kun he laittoivat vanhan kypärän lumiukon päähän. Se tekee lumiukosta rohkean seikkailijan, Otto nauroi. Kun lumiukko oli valmis, lapset halusivat luistella. Tarkistettuaan, että järven jää oli turvallinen, he lähtivät liukastelemaan. Tytöt ja pojat tanssivat jäällä kuin tähdet. Missä meidän pulkkamme on? Emma kysyi tauon aikana. Otto juoksi hakemaan punaisen pulkkansa. Tule, otetaan kisa, hän huudahti. Riemukas päivä täynnä pulkkailua, lisää makkaranpaistoa ja mehun juontia teki kaikki onnellisiksi. Anteeksi, en muistanut ottaa eväitä, Emma naurahti, mutta Otto oli jo varautunut. Hän oli tuonut mukanaan herkullisia makkaroita ja kuuman mehun, jotka maistuivat erityisen hyviltä kylmässä säässä. Ilta alkoi lähestyä ja lapset olivat uupuneita, mutta onnellisia. Minun vuoro mennä pulkalla viimeisen kerran, Emma hihkaisi. Päivän viimeisen pulkkaseikkailun jälkeen oli aika palata kotiin. Kotiin palattuaan lapset juttelivat äitinsä kanssa päivän tapahtumista. Kuule äiti, minun hiihtosauvat ovat kadonneet, Otto sanoi nauraen. Ei hätää, löydämme ne huomenna, äiti vastasi. Päivä oli ollut täynnä seikkailua ja iloa. Lapset nukkuivat sinä yönä sikeästi uneksien seuraavasta talvipäivästään. Ja kun Emma heräsi, ensimmäinen asia, joka tuli hänen mieleensä, oli, mikä uusi talviseikkailu odottaa meitä tänään.